Kun mä tutustuin eri kasvatusmenetelmiin ja sitten oli mahdollisuuksia päästä koulutukseen työn kautta, niin yksi tarjottava oli muksuoppia. Mun täytyy sanoa, että rehellisesti mä olin eka silleen, että mutta tämähän on vanha juttu ja mä oon tottunut olemaan siellä aallonhuipulla kehityksen kärjessä kaikkien uusien tutkimustulosten ja menetelmien kanssa. Ja mä olin vähän skeptinen, kun mä lähdin tälle kurssille, mutta sitten mä tajusin, että ihan mieletön maailma, ihan mielettömiä mahdollisuuksia, mitä muksuoppi antaa välineitä kasvattajille ja vanhemmille ja miten paljon apua siitä on ollut lapsiryhmistä. Et tosi pian kaikki mun ennakkoluulot ja kaikki mun asenteet karisi. Ja Ben Furman, jonka opissa olin silloin, niin teki muhun tosi syvän vaikutuksen. Että kaikkein vaikuttavin oli mulle ja monille aikuisille ja vanhemmille ja lapsille, joita kohtaa, on se, että lapsella ei ole ongelmia. Lapsella on vain taitoja, joita hänen tulisi oppia. Ja niin lapset kuin aikuiset on tosi innostunut tästä. Myös aikuiset voi oppia niin paljon asioita tämän taitojen opettelun kautta. Ja myös monilta vanhemmilta puuttuu taitoja, että muksuoppi ei ole vaan pelkästään niille lapsille, vaan usein myös mietitään sitä, että mitä kaikkia taitoja sen vanhemman tulisi oppia, jotta se vuorovaikutus ja yhteistyö sujuu hyvin. No miten sä käytännössä sait ne vanhemmat mukaan siihen? Ei kai siinä ole oikein muuta kuin olla itse innostunut ja kertoa, että tällainen menetelmä on, niin usein se innostus tarttuu. Että sitten kun itse luottaa siihen, että tämä on hyvä juttu, on innostunut siitä asiasta, niin vanhemmat uskoo, että tämä on hyvä juttu ja innostuu siitä asiasta. Että tällä tavalla ihan kertomalla ja sitten kertomalla, mitä kaikkia esimerkkejä itsellä on ollut tästä asiasta ja miten hyvin se on toiminut, niin kyllä ne vanhemmat aika helposti vakuuttuu, että tämä on hyvä juttu. Ja sitten kun heillä on se rooli, he ovat osallisina siinä, kannustajina. Aivan, että tämä ei ole vaan, että kasvattajien ja lapsen välinen juttu, vaan tässä otetaan koko perhe mukaan ja myös autetaan niitä vanhempia saamaan uusia työkaluja, mitä ne voi käyttää siellä kotona. Tämä ei ole mitenkään, että tätä käytettäisiin vain päiväkoti- tai koulumaailmassa, vaan tämä on erinomainen työväline myös siihen perheen arkeen. Jo ihan sen näkökulman muuttaminen, että ei ole ongelmia, vaan täytyy miettiä, että mitä taitoja tulisi oppia joko lapsen tai vanhemman, niin tämä näkökulman muutos jo avaa ihan eri maailman niille vanhemmille.